Terve! Mä olen Nurmijärven kunnan matkailukoordinaattori. Ja mä kerron teille nyt hieman alustoista, mitä me on perustettu tänne Nurmijärvelle palvelemaan matkailijoita, kuntalaisia, matkailijoille palveluita tarjoavia yrityksiä, yhdistyksiä, tapahtumajärjestäjiä. Meillä on kolme yhteisöllisesti toimivaa alustaa. Meillä on Visit Nurmijärvi-sivusto, mikä näyttää, mitä Nurmijärveltä löytyy. Sitten meillä on uusi tapahtumakalenteri, joka näyttää, mitä Nurmijärvellä tapahtuu. Ja sitten meillä on vielä Doers elämyspalvelualusta, Doers Nurmijärvi, joka näyttää, mistä elämyksiä ja aktiviteetteja voi ostaa. Ja te olette tervetulleita näille kaikille alustoille ihan maksutta. Ensimmäiseksi Visit Nurmijärvi-sivusto. Mä näytän, miten sinne voi liittyä ja pistää oma yrityksen palvelut. Menkää ensin osoitteeseen visitnurmijarvi.fi, josta löytyy tämä meidän sivusto. Meillä on täällä eri kategorioita, mielenkiintoisia artikkeleita, mitä Nurmijärveltä löytyy, mikä voisi matkailijaa kiinnostaa. Sitten meillä on palvelut listattuna eri kategorioihin, aktiviteetteja, elämyksiä, ostokset, majoitu, ravintolat, kahvilat, panimot, liikuntapalvelut, etc. Jokainen yritys voi tehdä itselleen esittelykortin. Esimerkiksi meillä on tässä ostokset, niin täältä löytyy paljon näitä esittelykortteja. Esittelykorttiin voi lisätä kaksi kuvaa, logon. Esittelykortti ohjaa yrityksen kotisivuille. Jos yrityksellä on verkkokauppa, voi ohjata sinne. Ohjaa yrityksen somekanaviin, esimerkiksi Facebook-sivulle, Twitteriin, Instaan. Kannattaa laittaa aukioloajat. Silloin on infoa. Tähän voi kirjoittaa esittelytekstin. Asiakas, kun se löytää tämän teidän palvelun täältä, se voi jakaa omissa somekanavissa tätä. Asiakas näkee, missä teidän palvelu sijaitsee. Google Maps tarvittaessa opastaa perille asti. Sitten näyttää myös kohteen lähellä olevat palvelut. Ja kun me kirjoitetaan vaikka erilaisia artikkeleita, niin me voidaan sitten ohjata esittelykorttia. Esimerkiksi tässä on Sääksistä artikkeli. Niin Sääksistä löytyvät palvelut voidaan ohjata tämän artikkelin yhteyteen. Eli huomattavaa maksutonta näkyvyyttä voi saada näillä. Myös ravintolat, jos joku on Klaukkalassa, niin voi etsiä täältä, että mitä ravintolapalveluita Klaukkalasta löytyy. Mutta miten tänne pääsee mukaan? Etusivulla on kirjaudun nappi. Painetaan sitä. Jos ei ole vielä tiliä, luot tili. Yrityksen nimi, oma nimi, sähköpostiosoite. Toiseen kertaan keksitään salasana. Ja sitten hyväksyn nappi tuosta ja luot tili. Koska mulla on tili, niin mä kirjaudun vaan. Mutta te menette tämmöisen näkymään sitten. Luo esittelykortti. Klikataan sitä. Tähän yrityksen nimi. Mulla on vaikka antiikkiliike, Janne Antiikki. Tähän voi kirjoittaa lyhyen kuvauksen, mikä näkyy esimerkiksi Google-hakutuloksissa. Mä kirjoitan sen myöhemmin. Tähän pitkä kuvaus, eli se on se esittelyteksti, mikä näkyy siinä teidän kortissa. Ja tässä kannattaa olla sitä tekstiä vaikka kolmen kappaleen verran. Palvelu Janne ja Antiikki on auki joka vuoden aikana. Tähän voi laittaa hashtagia, esimerkiksi Antiikki. Ja tää on vaikka Nurmijärvellä tää mun palvelu. Kirkonkylällä. Noin. Tähän voi laittaa aukioloaikarivi. Näitä voi laittaa useamman, jos on vaikka eri päivinä eri aukioloajat. Sitten lisätään listakuva. Tämä on pakollinen lisätä, koska tämä järjestelmä toimii vähän niin kuin kuvina. Eli siihen edustava kuva teidän yrityksestä. Tässä on mun antiikkia. Tähän voi laittaa kuvaajan nimeen, silloin se näkyy pienellä tuolla reunassa.
Tähän voi laittaa kuvauksen. Antiikki esineitä. Eli tämä kuvaus on, niillä kuuntelulaitteilla kuuntelee, niin kuvaus kuuluu sitten. Tähän voi lisätä toisen kuvan. Kannattaa olla eri kuva. Tähän voi lisätä logoa, jos teillä on. Ei ole pakko. Tähän taas se kuvaus. Tähän voi laittaa yhteystiedot. Janne at jannenantiikki.fi. Tähän voi laittaa puhelinnumeron. Tähän voi laittaa Facebook-sivun, Twitter-tili, Insta-tilin, YouTube-kanava. Mitä kanavia nyt löytyykin. Mitä löytyy, kannattaa laittaa. Tähän voi laittaa vaikka kirjoittaa kotisivu ja kopioida sitten teidän kotisivu urlin tuohon ja painaa plussa, niin tulee kotisivu näkyviin. Ja samalla logiikalla voi laittaa vaikka sitten se kauppapaikka, jos teillä semmoinen on. Sijaintikartalla. Eli tähän laitetaan osoite. Mulla on vaikka Punamullan tie 1 Nurmijärvi. Tää on mun liikkeen sijainti. Jos toi täppä ei tule ihan oikeaan kohtaan, niin sitä voi tosta säätää. Ja jatka. Ja nyt vaan luo. Niin nyt meillä on luotuna täällä kortti. Tää odottaa nyt ylläpidon hyväksyntää. Eli me huomataan, että on tullut teidän kortti tänne. Me pystytään ohjaamaan se sitten oikeisiin kategorioihin ja näin saatte ilmaista, maksutonta, huomattavaa näkyvyyttä. Näin helppoa oli laittaa oma palvelu Visit Nurmijärvi-sivustolle. Kannattaa ehdottomasti kaikkien liittyä mukaan. Nähdään!